Joo, se on 2 tiiä. Tää on ilmasti. Sitten syksyn sinä kerää pois. Tämä on ihan tämmöinen. Jos tämä on niin, että tämmöisenä päivänä, niin se on sama. Mikä toi on? Voi, se sai puolikin. Voi, kun ihan. Sekä jännitin. Sitten on oikeastaan se, että se on. Mä haluan laittaa sen. Sä olis sanoa ennen.